EFT-mentaalivalmentaja Matti Rautiakin tässä, terve. Seuraavaksi mä puhun tämmöisestä asiasta, kun vetovoiman laki ja sellaista asioista, miten me pystyttäisiin vaikuttamaan siihen meidän kohtaloon, minkälaista meidän elämä on tulevaisuudessa. Sä olet ehkä huomannut joskus, että jos meillä on paljon stressiä, paljon ongelmia ja elämä tuntuu sekavalta ja kaaokselta, niin asiat sujuu silloin vähän huonosti ja tuntuu, että vetää koko ajan kaikkea ikävää puoleensa. Olet ehkä voinut kuulla tämmöisen sanan kuin vetovoiman laki, joka tarkoittaa itse asiassa sitä, että meillä on siis painovoiman laki, eli joka automaattisesti aina toimii, että jos me hypätään ilmaan, niin aina palataan takaisin maan pinnalle. Meillä on myös toinen laki, eli se, mitä me tunnetaan ja ajatellaan. Tämä ajatusenergia, mistä meidän mielemme koostuu, niin se vaikuttaa siihen, miten tämä meidän ympärillä oleva systeemi toimii. Mulla on tästä itsellä paljon henkilökohtaista kokemusta. Mä olen valjastanut nämä työkalut siihen, että mä saan sellaista elämää, mitä mä haluan. Mä voin oikeasti tulla onnellisemmaksi. Ja se ratkaisu on taas se negatiivisten tunteiden käsittely ja kiitollisuus. Oot ehkä joskus huomannut, että päivä on alkanut vähän ikävästi ja joku asia on mennyt mönkään ja huomaat sitten, että ajatella, että no vitsi, meneekö tämä koko päivä nyt aivan nyt tuntuu, että kaikki menee mönkään. Ja todennäköisesti näin menee. Eli ihminen toimii sillä tavalla, tai ihminen saa sitä, mitä se ajattelee. Jos meillä on siellä tosi voimakkaita rajoittavia uskomuksia, vaikka epäonnistumisen tunnelukko ja muuta, niin se ruokkii sitä, että meille tulee niitä epäonnistumisia. Me ei saada asioita sujumaan. Mitä enemmän meillä on stressiä, sen enemmän se häiritsee meidän hyvän saamista, ansaitsemista ja sallimista. Tämä vetovoiman laki on sellainen asia, että koska tämä EFT-tekniikka, joka on tehokkain tunteiden ja stressinhoitotekniikka, niin tässä vuosien mittaan, kun mä hoitan kolmella hoidolla ihmisten mieliä kuntoon, niin mä olen huomannut sen, että niillä ihmisillä rupeaa meneen pysyvästi paremmin. Ne pääsee sitä negatiivista kierteestä, ongelmista pikkuhiljaa eroon, ja ne pääsee siihen kiitollisempaan, positiivisempaan elämän asenteeseen käsiksi, ja se tuo heille parempaa. Parempia ihmissuhteita, parempaa kohtelua, parempoja mahdollisuuksia. Ja EFT on se tehokkain työkalu, jolla me voidaan luoda sitä, mitä me oikeasti halutaan. Ensimmäinen askel siihen, miten me päästään tähän positiivisempaan kierteeseen, on poistaa arjen stressit ja pitää ne pois. Mulla itsellä on kokemusta siitä, että mä olen tehnyt asioita, opiskellut, tehnyt tietynlaisia töitä ja jossain vaiheessa sitten vähän ruvennut miettimään, että mitäs mä oikeastaan haluan ja olen lähtenyt opiskelemaan kiinalaista lääketiedettä. Tein silloin jo itsekseni päätöksen, että jos lähden 3,5 vuoden, 4 vuoden opiskelua, tämänkin laajan opiskelun tekemään, niin tulisin sitten tekemään sitä oikeasti työkseni. Tein itsekseni semmoisen päätöksen. No, jossain vaiheessa tuli tilanne, alat, jotka eivät olleet minua varten, nämä työt loppuivat ja yhtäkkiä tuli tilanne, että olin täysin tyhjän päällä. Eli multa jäi jotain muuta pois. Mulle tuli vähän niin kuin kriisin paikka, tyhjä tilanne ja ainoastaan tämmöiseen tyhjään tilaan voi tulla jotain uutta parempaa tilalle. Ja monesti kriisit voi tuntua aivan katastrofaalimisilta, mutta ne on yleensä mahdollisuus parempaa. Tässä kohtaa mä sitten tajusin, että no niin, nyt mulla on mahdollista ruveta tekemään markkinointityötä ja lähtee harjoittamaan tätä ammattia. Ja siitä lähti sitten tämä uusi kaikki kumpuamaan. Jossain vaiheessa katsoin, että tuon verran pitäisi olla asiakkaan, että pärjäisi. Ja koska mä en pelännyt, mä lähdin rohkeasti vaan eteenpäin, niin mä huomasin, että kohta mulla oli ne asiakkaat.
jossain vaiheessa mä huomasin, millaisia asiakkaita, millaista työtä mä haluan tehdä. Ja mä lähdin kehittämään vaan sitä siihen suuntaan, positiivisempaan suuntaan. Eli se mun negatiivisista stresseistä vapaa mieleni pystyy luomaan mulle niitä mahdollisuuksia ja tilanteita, johon mä pystyin tarttumaan ja sitten päässyt koko ajan vähän niin kuin eteenpäin. Ja kohti niitä mun unelmia, mitkä siellä mun alitajunnassa on. Ja nyt sinullakin on mahdollisuus lähteä tähän stressittömpiä mahdollisuuksia kohti poistamalla arjen stressit. Sä saavutat sellaisen tilan, jossa sun mieli kaikista niistä tekemättömistä asioista, niistä kaikista asioista, jotka on aiheuttanut sulle suorittamista ja stressaamista ja vaatimuksia itseäsi kohtaan. Sä pääset niistä eroon lyhyellä videovalmennuksella, jossa sä taputtelet EFT-tekniikalla, joka on tämä tunteiden vapautustekniikka, nämä stressit pois. Ylläpito, stressittömyyden ylläpito videovalmennuksella ja EFT-itsehoito tekniikan ohjeilla, sä pidät sun stressin pois. Sä saat sun kehon toimimaan myös paremmin. Mutta ennen kaikkea sä voit huomata, että ne tilanteet, jotka on ollut hankalia, kohta ne on vähemmän hankalia. Eli tämä kokemus, että asiat rupeaa sujumaan, sä voit ehkä löytää sellaisia ystäviä, sellaisia olosuhteita ympärillesi, jotka rupeaa tukemaan kohti sinun unelmiasi. Ja myöhemmin meille tulee myös tällainen aktivoi vetovoiman laki, jolla me voidaan aktiivisesti aktivoida itseäsi kohti sun unelmiasi. Mutta siitä myöhemmin.